Eli voitaisiin varmaan tässä kysellä aluksi, että mistä sitä lähti liikkeelle tämä homma? Mistä tuli kipinästä ajatuksia, että teetetään ASV-olut? No itse asiassa se lähti idea lähti oikeastaan siitä, että kun noita ruokajuttuja on tehty julkisten kanssa ja muita, niin sitten kun siirryin tänne Stonesiin, niin kävi mielessä sit se, että miten se olisi tehtäisiin jonkin julkiksen kanssa olut. Ja sitten rupesin miettimään, että mikä on sitten Stonesin näköinen julkis, että rockia ja muuta, niin sitten lähdin kontaktoimaan sen, että olisiko Ahola kiinnostunut. Aholaan oli kiinnostunut. Oli. Sitten sen jälkeen ruvettiin miettiä sitten panimoa, että sitten mä lähdin kyselemään panimoita, että ketkä pystyy tekemään semmoisen pienen keiton, että me pystytään itse ottaa koko erän sisälle. Siitä se sitten idea lähti etelemään. Oliko Vakkasuuden panimo ratkaisu sen takia, koska on pärjännyt aika hyvin kaikenlailla olutskavoissa ja muuta? Joo, tai puitteet oli kuitenkin, tiesi, että Vakka-Suomi pystyy tekemään tosi laadukasta olutta ja sitten ne pystyy tekemään pieniä eriä. Että on myös panimoita, jotka pystyy tekemään laadukkaita oluita, mutta ne ei pysty tekemään pieniä eriä. Niin oikeastaan Vakka-Suomi oli ensimmäinen, kehen mä käännyin kuitenkin tässäkin asiassa sitten. No mites reseptiikka sitten? Ilmeisesti inspiraatio reseptiin tuli sulta sitten sun suosikkien pohjalta. Kyllä, eli tässä se lukeekin se alkuperäinen ESP-olut on yksi suosikeista ja sitten sitä pohjalta ilmoitin vaan, että olisi kiva saada sen tyyppistä olutta omissa nimissä ja sieltä sitten Vakka-Suomen panimolla, jossa oli itse mukana itsekin, niin siellä oli resepti jo valmiina, että siihen ei päässyt suuresti vaikuttaa, jotka varmaan sääkään hirveästi kantaa ottanut, että muutettiin sitten heidän ammattitaitoon. Pieni jännitys oli sitten ilmassa, että mitä sieltä tulee. Totta hemmetissä, mutta tuote on loistava. Tässä nyt miettii, kun olet on siinä edessä, että vastaa korotuksia. Ehdottomasti. Just pelkäsin vähän, kun jossakin suomalaisissa panimoissa niin oliko haettu aina vähän spesiaalia makua, että se erottuisi joukosta. Ja se taas itseni ärsyttää ja tamperilaisittain. Niin tästä tuli oikein hyvä. Juotava, sopiva maukas kuitenkin. Ja no mikään oluen terminologian asiantuntija, niin osasin paremmin kuvailla. Erittäin maukasta. Sanotaanko näin, että jättääkö esikuvansa varjoon kenties vai mennäänkö samaa tahtia maaliviivaa kohti? No oluet on sillä että nehän on muuten sillä että on kausia, että tiettyä olutta jonkun aikaa alkaa kyllästyttää ja on SPJ aika paljon, niin aspi on tässä tapauksessa oikein hyvä vaihtoehto. Puu kertoi, että tuossa pari tuntia tämän oluen tänne roudaamisen jälkeen ensimmäinen kegi oli tyhjä, pitääkö paikkaa? Pitää paikkaa. Tänään sitä tyhjenee monta kegiä. Se on varma. No mitäs nyt sitten tää olut on ilmeisesti mieleen, vastaako tai miten sä näet, että tai miltä ajatus kuulostaa, että tämä olut nyt yhdistetään Ahola-bändiin? Se kuulostaa vaan loistavalta. Me ollaan kaikki oluen ystäviä ja rock and roll ja juomat ovat kuulleet yhteen aina ja uskoisin tästä eteenkin päin. Ei se ehkä niin muodikasta, että bändi niin sanotusti ryyppää, kun me siemaillaankin sellainen tietäväisesti ja nauttia. Emme ole sekaisin. Tämä on nautinut maksimointia, hyvää musiikkia ja hallitusti pieni aperitiivi siihen väliin. Ja yleisö tietenkin myös. Se on kokonaisvaltaista viihdykettä. Loistavaa, loistavaa. Eli voiko sanoa, että oluessa on rock'n'rollia? Ehdottomasti. Varsinkin nyt. Okei, kiitos.